Puhutaan hetki lakoista. Nykyinen hallitus haluaa rajoittaa lakko-oikeutta rajusti. Jos hallituksen kaavailut toteutuvat, poliittisessa lakossa saisi jatkossa olla enintään 1 vuorokauden ajan. Poliittisia lakkoja meillä on ollut tosi vähän. Niitä halutaan rajoittaa just nyt siksi, että hallitus valmistelee tällä hetkellä useita lakeja, joilla heikennetään työntekijöiden asemaa. Ja ennen näiden heikennysten toteuttamista halutaan viedä ammattiliitoilta ja työntekijöiltä mahdollisuus protestoida lakoilla näitä heikennysesityksiä vastaan. Ja sitten tukilakot. Hallitus haluaa estää sen, että eri alat voisivat jatkossa tukea toisiaan tukilakoilla. Meidän alalla tukitoimia on tarvittu, niitä on onneksi saatu. Ilman tukea jokainen ala joutuisi puolustautumaan yksin työnantajan heikennysesityksiä vastaan. Miksi hallituksen mielestä työnantajat saavat vaatia kohtuuttomia leikkauksia matalapalkkaisten työntekijöiden palkkoihin ja muihin työehtoihin, mutta työntekijät eivät saa yhdessä puolustautua tällaisten vaateiden edessä? Nämä työntekijöiden asemaa heikentävät esitykset estetään yhdessä.